especially was interesting for me because I had understood before what Tantra is about, but I didn't know how it worked. I thought it was just about having a deep experience, a deep sexual experience with your partner as a physical experience, and I didn't know that it was actually about something inside of you that you could turn into energy and use it for this. Well, general topic was about inner alchemy, so transmutation, sublimation process. But honestly, that was just a bit of a beginning hint. What I wanted to do, and was a bit more the object of my talk, was how to apply actually these two on emotional structure, psychomental structure if you want. So how to learn to eliminate negative states, negative emotions, aspects which are generally dealing with this. No, päällimmäisin ajatus on kiitollisuus, tai päällimmäisin tunne on kiitollisuus, koska se on jotenkin aina yhtä mieletöntä nähdä, kun ihmiset oivaltaa jotain ja kokee jotain, mitä ne ei ole ehkä kokenut ennen, ja menee tosi syvälle omiin tunnetiloihin ja kokee myös semmoista autuuden tunnetta. Mä luulen, että se mitä mun workshopissa tapahtui oli monille uutta, eli tantraa tehneet on ehkä työskennelleet energioiden kanssa. Mun työpajassa työskennellään tosi paljon tunteiden kanssa. Kehon kautta tuodaan ne tunteet esiin, eli se on hirveän voimallinen ja hirveän energinen ja tosi. Siihen täytyy panna ihan hirveästi efforttia myös tietyllä tavalla, tai se effortti nousee sussa. Ja luksusta jotenkin, että ihmiset tulee niin avoimenmielinen. Musta tuntuu, että se niin lyhyt aika ja ihmiset tulee niin lähelle ja niin intiimiksi toistensa kanssa niin pienessä hetkessä. Ja se oli tosi ihana se työ ja todella ihana. Kyllä mä luulen, että ihmiset tykkäsivät. Siis chakritanssi toimii hyvin pitkälle niin kuin energiatasolla. Eli me avataan meridiaaneja, stimuloidaan naadeja, aktivoidaan chakroja, tasapainotetaan elementtejä. Alettiin yksinkertaisesti vapauttamaan shaktia ja harmonisoimaan shaktia, ja sitten sitä kautta päästiin vähän hiljaisempaan, puhtaampaan tietoisuuden tilaan. Sitten oli Noora Korvin toi aistityöpaja, ja se oli tosi ihana. Oikein semmoinen tosi, tuli semmoinen tosi maadottunut olo ja oli läsnä ja kaikki aistit avoimena. Sitten kun oli jo valmiiksi avoimena, niin sitten meni vielä tänne Kirsin työpajaan, niin se oli VUM! Energia fläsung, nyt lähti. Tämä oli siis tosi mielenkiintoinen. Siis mä en ole koskaan aikaisemmin ollut tällaisissa tantra-kursseilla, mitä oli ensimmäinen kerta. Tämä oli tosi mielenkiintoinen. Siis, jälkeenpäin siis, ajatus oli, tai siis se kokemus oli sellainen, koska näin hyvän elokuvan. Okay. Ja mä sain tosi paljon irti siitä. Aluksi oli vähän vastustus siitä, että kun ei ihan tarkkaan tiedä, mihin suuntaan tämä menee, ja tuntui vähän siltä, että kun ei ole kokenut aikaisemmin vastaavaa. Mutta sitten kun päästiin irti siitä ajatuksesta, niin kuin, että vaan keskittyi siihen, että minkä takia mä oon tullut tänne, ja luovuttiin ikään kuin semmoisista niin kuin vähän kriittisistä ajatuksista ja semmoisesta vastustuksesta, niin sitten se rupesi toimimaan, että toimi tosi hyvin olla, että tämä on mahtava kokemus. Jopa niin kun tämä työpaja alkoi, niin mulla oli pitkän aikaa vähän semmoinen ärtynyt olo, mutta tämän jälkeen mulla on tosi niin kuin helpottunut ja niin puhdistunut olo. When I first came in here, it felt really warm. It was welcoming. It was really nice. And then meeting the people, I realized that everybody here is so nice. Everybody hugs everybody, and you actually see that there is more than a hug in there. There is a connection and there's a feeling. It was also quite how to say, communicative atmosphere. So I had a lot of talks to people I didn't know, which came and addressed quite straightforward questions and so on, which
it's not so usual for me being in Finland. No, normally it doesn't happen so often. So. I hope that I can come back to see you all again and have this experience again, because it was a very important experience in my life.